No niin, kello alkaa olla nyt pari minuuttia, pari minuuttia yli 5, joten voidaan aloittaa. Eli hei vaan kaikki ja lämpimästi tervetuloa tänne Opiskelijaksi Yhdysvaltoihin webinaariin. Mun nimi on tosiaan Lotta Tikkala ja mä työskentelen täällä Suomi-Amerikka-yhdistysten liitossa eli SAMissa. Meillä on tänään ilo ja kunnia saada vieraiksi Kia Vaalavirta, joka on opiskellut bioteknologiaa University of San Franciscossa, sekä Stella Soirola, joka suorittaa parhaillaan MBA-tutkintoa Harvard Business Schoolissa. Kiitos ensinnäkin tosi paljon teille, että olette täällä tänään ja tosi kiva, että tulitte jakamaan kokemuksianne Yhdysvaltojen opiskeluhausta ja siellä opiskelusta ylipäätään. Te pääsette hyvin pian ääneen ja saatte siinä kohtaa esitellä myös itsenne tarkemmin, mutta mä käyn tässä kohtaa nopeasti läpi muutamia käytännön asioita tähän webinaariin liittyen. Kaikille tiedoksi, että tämä webinaari tallennetaan ja sen vuoksi me pyydetään, että pidätte kamerat ja mikrofonit tämän webinaarin alkupuoliskon kokonaan kiinni. Mikäli tulee jotain teknisiä ongelmia tai muita kysymyksiä, niin kirjoittakaa sinne Teamsin chattiin, niin koitetaan sitten tehdä asialle jotain. Webinaarin loppuun on sitten varattu aikaa teidän kysymyksille, eli toivottavasti teillä on tullut mieleen jotain asioita, mitä haluatte meidän mentoreilta kysyä, tai jos ei vielä ole, niin varmaan tässä webinaarin alkupuoliskon aikana ainakin tulee, koska siinä on sitten tosiaan ihan loistava tilaisuus päästä näitä asioita suoraan mentoreilta kysymään. Siinä kohtaa, kun tämä kysymysten aika tulee, niin puheenvuoron saa tosiaan nostamalla kättä Teamsin kädennostotoimintoa käyttämällä, ja mä sitten jaan täältä puheenvuoroja sitä mukaan, kun käsiä nousee. Siinä kohtaa, kun saatte puheenvuoron, niin voitte sitten avata kameran ja mikrofonin ja esittää kysymyksen. Toinen vaihtoehto on myös, että voitte kirjoittaa kysymyksiä chattiin, ja mä voin täältä sitten niitä mentoreille välittää sitä mukaan, kun kysymyksiä tulee. Nyt mä nopeasti katson. Muutamia vielä tulossa linjoille. Noin. Koska te kaikki ette välttämättä vielä ole SAMin jäseniä, niin kerron teille nyt tässä alussa lyhyesti, mikä on SAM ja mitä me täällä SAMilla tehdään. SAM Suomi eli Suomi-Amerikka-yhdistysten liitto on siis poliittisesti täysin sitoutumaton Suomen ja Yhdysvaltojen välinen ystävyys- ja yhteistyöjärjestö. Eli me harjoitetaan tämmöistä niin sanottua ruohonjuuritason diplomatiaa, jonka kautta me pyritään syventämään Suomen ja Yhdysvaltojen välisiä suhteita ja kulttuurien vaihtoa sekä sitä kautta myös edistää nuorten mahdollisuuksia päästä opiskelemaan ja työharjoitteluun Yhdysvaltoihin. No, osa teistä on saattanut ehkä huomatakin omalla kotipaikkakunnalla Suomi-Amerikka-yhdistyksen. Näitä niin sanottuja paikallisyhdistyksiä on Suomessa monta kymmentä ja ne on kaikki osa meitä eli SAMia. Me täällä liitossa ollaan siis näiden paikallisyhdistysten valtakunnallinen keskusjärjestö. Ja tosiaan SAMin jäsenyyttä suosittelen lämpimästi kaikille, jotka on edes jollain tasolla kiinnostuneita Yhdysvalloista, olipa kyse sitten kiinnostuksesta hakea Yhdysvaltoihin opiskelemaan tai muuten vaan kiinnostuksesta Yhdysvaltojen kulttuuria, matkailua, politiikkaa, oikeastaan mitä tahansa kohtaan. Eli tämä webinaari tänään on avoin kaikille ja teitä onkin tänne ilmoittautunut ilahduttavan runsaslukuisesti, mutta suurin osa meidän ohjelmista on tosiaan suunnattu vain SAMin jäsenille. Ja SAMin jäsenä teidän on mahdollista esimerkiksi päästä mukaan meidän mentoriohjelmaan, jossa te voitte saada ihan henkilökohtaista sparrausta siihen Yhdysvaltain korkeakouluhakuun. Meillä on myös SAMin hallinnoimia apurahoja, joita myönnetään maisteri- ja tohtorivaiheen korkeakouluopintoihin Yhdysvalloissa. Ja sitten taas esimerkiksi, jos te vaikkapa opiskelette jo jossain suomalaisessa korkeakoulussa ja täytätte muut kriteerit, niin teidän on mahdollista hakea tähän SAMin kesätyöohjelmaan, jonka kautta te pystytte pääsemään asiakaspalvelualan kesätöihin Yhdysvaltoihin.
Ja näiden lisäksi on vielä paljon kaikkea muuta. Meillä on lisäksi ihan uusi avattu tänä keväänä Sam Hub-digialusta, jonka kautta te pääsette verkostoitumaan Samin jäsenten kanssa eri puolilla Suomea ja myös Yhdysvalloissa. Ja siellä pystyy käymään keskusteluja monista eri aiheista, esittämään kysymyksiä, hakemaan tietoa. Sieltä löytyy paljon kaikenlaisia materiaaleja myös jäsenien käyttöön. Eli lämpimästi suosittelen tutustua meidän toimintaan ja tulemaan mukaan. Jos skannaat on QR-koodin tuossa kuvassa, niin pääsee siitä suoraan meidän verkkosivuille, mutta myös www.samsuomi.fi löytyy. Mutta sitten itse tämän webinaarin pääasiaan. Eli Kiia ja Stella, haluaisitteko te kertoa ihan ensin vähän, että keitä te ootte ja minkälaiset opintotaustat teillä on? Jos tehdään vaikka niin, että toinen aloittaa tämän kysymyksen kohdalla ja sitten seuraavassa kysymyksessä toinen aloittaa, niin voitte vuorotella silleen. Okei, jos mä otan tämän ensin sitten. No niin, eli hauska tavata teidät kaikki. Mä oon Stella Soirola. Mä oon nyt, niin kuin Lotta esitteli, mä oon toisen vuoden opiskelija. Teen MBA-tutkintoa toista vuotta Harvard Business Schoolissa täällä Bostonissa, Cambridgeissa. Mä asuin ja kasvoin Helsingissä mun koko elämän ja kävin siellä ala-asteet, yläasteet, lukion ja Aalto-yliopiston kandin, missä mä opiskelin kauppiksessa rahoitusta. Ja sitten, no tämä nyt kysyy opintotaustaa, mutta mä olin itse asiassa töissä siinä välissä, eli sitten kun mä valmistuin kandiksi Aallon kauppiksesta, niin mä menin 3 vuodeksi töihin Bainille konsultiksi. Ja sitten siinä niin kuin töiden ohessa lomassa hain tänne MBA-tutkintoon ja olen nyt ollut täällä reilun vuoden. Joo, kiitos Stella. Mä oon Kiia Vaalavirta ja mä oon tällä hetkellä on asunut San Franciscon alueella viimeiset 6,5 vuotta. Mä oon tällä hetkellä töissä geenieditointistartupissa Piilaaksossa. Valmistuin mun bioteknologian maisteriksi toukokuussa ja tein myös mun kandin täällä, eli mun 2018, niin mä oon 2022 myös tehnyt biologian kandin University of San Franciscossa. Teillä on kyllä molemmilla tosi mielenkiintoiset taustat ja paljon silleen kokemusta myös Yhdysvalloista. Olette molemmat silleen jo jonkun aikaa siellä olleet. Ja itse asiassa vähän nyt niin kuin aasinsiltana tähän seuraavaan kysymykseen, koska paljonhan Suomesta opiskelijoita lähtee nykyään ulkomaille, niin miten te olette päätynyt nimenomaan Yhdysvaltoihin? Mä voin vaikka aloittaa tästä. Mulla on ehkä vähän erilainen matka tänne, että mä pelasin koripalloa, olen pelannut koripalloa 4-vuotiaasta asti, niin se oli vähän unelma oli pelata yliopistokoripalloa ja samalla saada laadukas opintoura ja laadukas koulutusta. Niin se oli vähän semmoinen aasinsilta vähän tuohon lähdetään jenkkeihin ja myös siinä vaiheessa on kokemus oppijuutta ja kokemus lähtee vähän kauemmas kotota, että on mahdollisuus oppia itsestään ja itsenäistyä. Mä lähdin tänne 18-vuotiaana, eli on kuitenkin lähtenyt suoraan lukiosta, että itsenäistyminen on iso asia ja tässä mulla oli myös se, että sain urheilustipendin, joka toki sitten kantoi tuohon, että voi lähteä ja oli mahdollisuus sitten tulla tänne jenkkeihin. Kiitti Kiia. Mulla ei ehkä ollut ihan noin pitkäjänteistä suunnitelmaa. Mulla ei ollut silleen haaveena lähteä välttämättä Suomesta ehkä vähäksi aikaa, mutta ei mitenkään ollut tarvetta päästä pois ja jenkit ei ollut mulle sellainen alustavasti. Mulla ei ollut niinku hinkua, ei sinänsä, että oli mitään sitä vastaan, mutta mulla ei ollut sellaista vetotekijää ennen kuin sit kun mä tein mun 2019 mun työharjoittelu Bainillä, mikä on siis jenkkifirma, niin ne sitten ehdotti siinä, että no, nyt kun sä oot valmistuvassa kandiksi Aallon kauppikselta, jos sä haluat, sä voit aloittaa meillä vakituisesti heti sen jälkeen, sen sijaan, että menisit tekemään vielä 8 vuodeksi maisterin takaisin, niin sä voit aloittaa jo nyt täyspäiväisenä
ja voit sitten myöhemmin lähteä tekemään MBAn. Ja se ehkä tuli Bainilta ehdotuksena sen takia, että ne on yhdysvaltalainen firma ja se on tosi tyypillinen polku Jenkeissä kandiopiskelijoille, että sä valmistut, teet sun niinku undergradin 4 vuoden tutkinnon, meet sitten konsultiksi tai investointipankkiiriksi tai jonnekin muualle Wall Streetillä muutamaksi vuodeksi sitten haet niinku MBA-tutkinto, mikä on siis, jos ei se ole teille tuttu, niin se on maisteriohjelma, niin kuin kaupallinen maisterin ohjelma, mutta vaatii 3-5 vuotta yleensä työkokemusta taustalla. Niin se ei ole ehkä silleen tyypillinen polku suomalaiselle tai eurooppalaiselle, mutta se oli sellainen, mitä mun työnantaja siinä vaiheessa ehdotti, ja mä aloin tutkia sitä lisää, ja se kuulosti myös mielenkiintoiselta. Mä ajattelin, että Suomessa saa tosi laadukkaan ja hyvän tai koulutuksen sielläkin, mutta tavallaan taisi sellainen kokemus, mikä olisi sen laadukkaan koulutuksen lisäksi myös hauska elämys. Niin toi oli ehkä se, mikä mut sai ajattelemaan, mutta silloin kun mä hain MBAta, niin mä hain 3 jenkkikouluun ja 1 kouluun Euroopassa. Että mä en ollut ihan varma siinä vaiheessa, että pääsenkö mä jenkkeihin, niin mä hain kanssa Lontooseen. Ja, niin, se oli sellainen prosessi, missä mä tavallaan opin siinä matkan varrella lisää. Ja nyt kun mä oon ollut täällä, me varmaan puhutaan tästä vielä lisää, mutta nyt kun mä oon ollut täällä yli vuoden, niin se on ollut ihan mahtava päätös. Ja mä oon silleen ihan tämän tavallaan jenkki-yliopistokulttuurin fani, mutta mä en ollut siitä tietoinen vielä siinä vaiheessa, kun niin kuin, teki näitä päätöksiä nuorempana. Kiitos. Mielenkiintoista kyllä. No tässä ehkä vähän jo mitä äsken sanoitkin, niin miten te olette päätynyt hakemaan just näihin kyseisiin koulutusohjelmiin ja yliopistoihin? Stella just sanoikin, että haki useampaa, niin voit vaikka kertoa niistä kaikista, tai voitte molemmat kertoa, jos Kiia oot säkin hakenut, en tiedä, en ole varma, niin mihin olette hakenut ja niin kuin, miksi juuri näihin, mitkä tekijät vaikutti näiden vaihtoehtojen valintaan? Oletko mä tän taas ensin? Okei. Joo, niin, no mä hain siis Jenkeissä 3 yliopistoon. Mä hain Stanfordiin, Harvardiin ja Columbian Nykissä. Ja ne oli mun prioriteettijärjestys oli joko Stanford tai Harvard, mutta en ollut varma, että kuinka vaikeat niihin on päästä. Tai että riittääkö mulla rahkeet. Ja sitten Columbia mä ajattelin, että tosi hyvä koulu myös, MBAhan siis, mutta sitten se on Nykissä, eli tavallaan mielellään menisi sinnekin. Ja niin, no ehkä MBAssa silleen, mikä muuhun vaikutti, tai näiden koulujen valintaan vaikutti se, että muutama asia. Lokaatio, eli okei, mä ajattelen, että sekä Piilaakso, Boston ja Nyki olisi sellaisia paikkoja, mihin mä mielellään muuttaisin, ja että tavallaan siihen mun pointtiin kokemuksesta ja elämyksestä, niin se ei ole pelkästään hyvä koulu, mutta se on myös niin kuin uusi kokemus uudessa kaupungissa ja sellaisessa kaupungissa, missä mä ajattelin, että mä voisin mielelläni asua, mutta mä en ollut käynyt yhdessäkään noissa etukäteen, että sinänsä se oli vaan arvaus. Sitten mä katsoin noita tavallaan listauksia, että mitkä MBA-tutkinnot on niin kuin arvostettu ja hyviä, mihin on vaikea päästä. Ja se, miksi se nyt olisi kriteeri mulle, että on vaikea päästä, niin ihan vaan siksi, että mitkä koulutusohjelmat hakee, mihin koulutusohjelmiin hakeutuu tavallaan kaikista eniten hakemuksia, missä ne saa sitten valita, kenet ne ottaa sinne koulun sisään, mikä vaikuttaa vaikka siihen, että kuinka diversi sun kouluympäristö on ja kuinka paljon erilaisista taustoista sulla on koulukaverit, mikä oli mulle tärkeää. Ja sitten mä sanoisin, mietin, onko tuossa vielä joku muu. No sit eri MBA-ohjelmilla on myös erilaisia fokuksia, eli mä otin kyllä selvää myös näistä niin kuin koulujen maineista ja niin kuin fokusalueista. Et esimerkiksi Wharton, joka on tuolla niin kuin, University of Pennsylvaniassa, se niiden business-koulu, niin se on tosi arvostettu myös, arvostetumpi kuin vaikka Columbian business-koulu, mutta mä en halunnut hakea sinne, koska sillä on niin vahva rahoitusfokus, ja mä olin tehnyt mun kandin rahoitusalalla tai rahoituksen tiedekunnassa, niin mä ajattelin, että siitä ei ehkä tule samalla tavalla lisäarvoa, jos ihmiset on siellä tosi fokusoituneet nimenomaan niin kuin rahoitusalalle pääsemiseen, mikä ei siinä vaiheessa ollut enää mun fokus.
vaan sen sijaan Stanford on tunnettu vaikka siitä, että siellä on paljon yrittäjiä ja sellaista yrittäjähenkisyyttä, kun ne on siellä tavallaan länsirannikolla Piilaaksossa. Harvard on ehkä tunnettu sellaisesta aika niin kuin perinteisestä johtourapolusta, että hakeutui isoihin firmoihin ja sitten kans Wall Streetille. Ja Kolumbiasta mä en oikeastaan tiedä, sekin on ehkä vähän sellainen niin kuin sekoitus vähän kaikkea. Mutta noi oli ehkä tavallaan ne asiat, mitä mä siinä harkitsin. Ja sitten se, mikä myös vaikutti, on, että ainakin mä koin, että vaikka siinä on paljon asioita, me puhutaan myöhemmin, että mitä noihin hakemuksiin pitää laittaa, mutta vaikka osa niistä niin kuin hakemuskomponenteista on sellaisia, että sä voit vaan copy-pastata tai niin kuin kopioida ja liittää hakemuksesta toiseen, eli sun CV sun muuta, niin mä ainakin koin, että aina yhden hakemuksen lisääminen tuohon prosessiin toi kyllä merkittävästi lisää duunia mulle, ja mä yritin myös rajata sen määrän, kuinka monen koulun mä haen, koska mä tein tätä prosessia samalla, kun mä olin täyspäiväisesti töissä, ja niin kuin tämä vei käytännössä kaiken mun vapaa-ajan, niin sitten yritin rajoittaa sitä. Joo, kiitos Stella. Mulla oli vähän samanlaisia ajatuksia ainakin tuosta sijainnista ja opiskelijoiden vähän niin kuin diversiteetistä, että mistä porukkaa tulee ja halusi vähän niin kuin kansainvälistä ympäristöä. Mutta mulla oli myös vähän erilainen kokemus, koska mä oon hakenut alun perin 7 vuotta sitten kandiopintoihin, niin siitä on jonkin verran aikaa. Mutta mut rekrytoitiin koripallon kautta, niin mulla oli erilaisia kouluja, jotain pienempiä kouluja koripallon kautta, joissa tuli tarjouksia, että saa full ride stipendin 4 vuodeksi. Oli jotain pienempiä kouluja Itärannikolla ja sitten oli Texasista muutama koulu, Nebraskasta ja sitten oli tämä University of San Franciscon koulu sekä Cal Poly vähän alempana tuolla ihan rannikolla. Niin mulla oli kans vähän samanlaista ajatusta, että toi sijainti, toki meidän koulu on ihan San Franciscon niin kuin sydämessä, että ensimmäisenä oli, että onpa ihana kaupunki ja olisi ihana lähteä just Kaliforniaan ja sitten tuli se, että mulla oli monet jengiläiset oli eurooppalaisia ja sitten muualta maailmalta myös, niin tuli vähän 18-19-vuotiaan semmoinen, että se on vähän niin kuin home away from home, että pääsee helposti siihen rytmiin ja on muita ihmisiä siinä samassa tilanteessa kuin sä. Ja sitten vaan mulla oli mahdollisuus niin kuin jutella porukan kanssa, jotka oli tehnyt sen saman ohjelman, niin se antoi ehkä semmoista enemmän vahvuutta, että okei, että mä voin tehdä urheilijana, pystyy myös tehdä bioteknologian kandin ja mä olin ollut kiinnostunut niin kuin kaikista luonnontieteistä, niin se oli enemmän semmoinen laajempi tutkinto alun perin ja sitten mä pystyin niin kuin kandin aikana vähän keskittyä enemmän niihin kursseihin, joita halus. Ja sitten mun maisterin tutkintoon, mä silloin pelasin vielä koripalloa, kun meillä koronan vuoksi saatiin 1 ekstra vuosi, niin mä siinä vaiheessa pohdin, että okei, että lähtisikö hakemaan jonnekin muihin kouluihin. Ja sitten vaan menee koripallon kautta, että saa stipendin, mutta sitten, että katsoisi vähän tarkemmin, että mitä noita ohjelmia on. Mutta sitten mä kuitenkin ajattelin, että mä oon San Franciscossa, mä oon valmiiksi Piilaaksossa, että meillä oli opettajilla tosi hyviä kontakteja ja meillä on myös internship semmoinen komponentti, että sun pitää tehdä työharjoittelu sun maisterivaiheessa, mikä mulle just työnsi vähän niin kuin tohon päätökseen, että pääsee lääkekehitykseen täällä, pääsee R&D ja noihin startuppeihin, mikä oli sellaista, että mulla ei työkokemusta muuten ollut, kun on pelannut koripalloa koko ajan täyspäiväisesti, niin se oli semmoista tärkeää mulle, että okei, että haluan päästä enemmän myös tuohon startup-maailmaan ja mitä Boston ja San Francisco ja San Diego, myös Seattle varmaan on noita bioteknologian hubeja, periaatteessa tommoisia keskittymiä, niin mä ajattelen, että se on sillä yhteisöllä, mitä meillä on täällä, ja mä tunsin ne opettajat siitä maisteriohjelmasta, niin loppujen lopuksi oli aika helppo päätös. Mulla oli muutamia kavereita, jotka myös jatkoi suoraan siitä kandista siihen maisteriohjelmaan, että kun meidän kandi oli kuitenkin mun kandi oli biologian kandi, niin se on ehkä vähän semmoinen laajempi, niin meillä oli selkeä keskittyminen tuossa bioteknologian maisterissa, niin se on puoliksi kaupallista, puoliksi vähän niin kuin se business innovation keskittyminen ja sitten puolet on tutkimusta ja
lääkekehitystä ja kaikkea tuosta biologian alalta muuten. Aivan, kiitos. No, minkälaiset hakuprosessit näihin kyseisiin yliopistoon ja koulutusohjelmiin, mihin te olette hakenut, niin on ollut? Mä voin vaikka aloittaa tästä. Musta on mun biologian kandin sekä se maisterin, noiden se yleinen framework on aika samanlainen, että hakuaika alkaa varmaan joku vuotta ennen. Se alkaa tosi aikaisin, että se, että pitää alkaa katsella noita mahdollisuuksia aika aikaisin siinä vaiheessa. Meillä oli jotain standardisoituja testejä, oli SAT, oli kandin aikana ja sitten meillä oli GRE, että noi varmaan vaihtelee just, että mihin eri kouluihin hakee ja mihin eri ohjelmiin hakee. Ja mulla toki oli vähän erilainen kokemus urheilun kautta, että mulla oli rekrytointiprosessi urheilun kautta, mutta sitten piti myös tulla hyväksyttyä kouluun, että kaikki esseitä piti kirjoitella ja referenssejä saada ja sitten noi hakemukset saada kasaan samalla tavalla kuin normaalisti muille opiskelijoille. Mutta mulla toki oli se, että oli erilaisia papereita piti kirjoitella, että saa sen full ride scholarshipin, että saa stipendin noille vuosille ja sitten muuten vaan hakemusprosessiin se vie paljon aikaa. Se on sellaista, että siihen hakemusten tekemiseen kestää aikaa ja myös sen lisäksi vaan se, että nuo hakemukset aukeaa tosi aikaisin ja niillä on early admissioneja ja niillä on myös sitten voi olla niitä later admission cycles, mutta että niissä kestää jonkin aikaa, että niitä käsitellään myös eri paikoissa. Ja taisi olla jotain haastatteluja, oli myös maisteriohjelmaa, oli sitten, että kandiohjelmassa meillä ei ollut haastattelua, mutta maisteriohjelmassa sitten ne kutsui haastatteluun ja halusi nähdä, että oot sä oikea henkilö siihen ohjelmaan ja että minkälaista porukkaa ne on ottamassa siihen ohjelmaan sisään. Ja Kia, anteeksi, mä kysyn kysymyksen, mutta mua kiinnostaa. Kuinka moneen yliopistoon sä hait ja kuinka paljon se vei sulta aikaa? Siis mä loppujen lopuksi pelkästään hain University of San Franciscoon, että mä kandi-aikana mä pohdin noin 10 koulua, että mä kattelin tosi tarkkaan just mitä ohjelmia on, mutta mulla onneksi meni vähän niin kuin sen koripallon kautta meni toi rekrytointiprosessi, että mä sain sen koulun kanssa yli vuotta aikaisemmin ja sitten mun piti niin saada periaatteessa ne hakuprosessit läpi siitä, että jos sua ei hyväksytä kouluun, niin no sit sun pitää etsiä uusi koulu, että muuten se meni ton kautta, että sun pitää vähän niin kuin tehdä se valinta ennen kuin sut on hyväksytty kouluun. Okei, tämä on tosi mielenkiintoista, koska erilainen prosessi kuin mulle. Ehkä silleen isoimpina eroina on, että Kia haki noihin niin kuin kandiohjelmiin ja mä hain tällaiseen niin kuin maisteriohjelmaan. Eli se tarkoittaa, että mä oletan, että no sulla tietty oli urheilu, se on sitten se toinen iso ero, että sä hait niin kuin tuolle urheilustipendillä. Mutta mä sanoisin, että silleen MBA ja näihin maisteriohjelmiin ylipäätään iso ero on siinä, että mulla ei ole pelkästään niin kuin lukion paperit kautta ylioppilaskirjoitukset, joilla mä pystyn osoittamaan soveltuvuutta, ja sitten jenkit muuten tekee myös tosi paljon jo ennen yliopiston hakemista niin kaiken maailman sille vapaaehtoistyötä, millä ne osoittaa sellaista niin kuin aktiivisuutta ja kiinnostusta ja ylipäätään sitä, että ne on tosi erilaisia kuin kaikki ne muut 1000 hakijaa. Ja sitten taas se ero siinä, että kun hakee silleen, että on jo työkokemus, mikä sitten taas oli mun kokemus ja tausta, niin mulla on paljon enemmän materiaalia käyttää siinä prosessissa, että se ei ole pelkästään mun kandin arvosanat ja niin kuin, vaan myös CV, että mikä mun työkokemus on ja mitä mulla on mennyt siellä. Mä sanoisin, että sillä on jopa paljon isompi merkitys kuin ylioppilaskirjoituksilla ja kandipapereilla. Mutta tuohon MBA-ohjelmiin on, joka koululla on oma hakuprosessi, eli se ei ole samalla tavalla, mä hain Suomessa, kun haki, miksi sitä sanotaan, yleishaun kautta, niin sä laitat vain yhden hakemuksen ja se on tosi helppoa, jos sä vaan kliksuttelet menemään, vaan tähän menee siis tosi paljon aikaa, että niin kuin Kiakin sanoi, että valmistautukaa ajoissa ja etukäteen. Mä just aloin miettiä mun aikataulua, että mä aloitin 2023 syksyllä, eli nyt vuosi sitten,
Ja se hakudeadlineit tuohon 2023 ohjelmaan ne menee 2 kierroksessa. Eli yleensä kouluilla on yleensä niillä on 2 tai 3 eri niin kuin hakudeadlinea, mitä aikaisemmin sä haet, sitä enemmän niillä on vielä paikkoja jäljellä ja sitä paremmat sun mahdollisuudet on päästä. Koska nämä koulut varsinkin vaikka Harvardissa meitä on 950 ihmistä mun vuosikurssilla, mutta ne jakaa sen vähän niin kuin sellaisiin pienempiin kiintiöihin, että okei, me halutaan, että about puolet on miehiä, about puolet on naisia. Me halutaan, että about X määrä on jenkkejä ja X määrä on ulkomailta. Ja sitten jos katsoo vaikka sitä ulkomaista kiintiöä, niin me ei haluta, että kaikki on vaikka Kiinasta, vaan me halutaan, että siellä on osa on latinalaisia, amerikkalaisia, eurooppalaisia, aasialaisia, australialaisia, kaikkia. Eli sitten tavallaan, mitä mä yritän sanoa tuolla on, että mitä aikaisemmin sä haet, niin sitä parempi todennäköisyys, että ns. Sun profiili, tai mä en halua sanoa kiintiö, koska niillä ei ole mitään kiintiöitä, mutta sun on parempi mahdollisuus, että sun profiililla hakenutta ihmistä ei ole vielä päästetty sisään, koska sanotaan, että jos ne olisi vaikka ykköskierroksella päästänyt 24-vuotiaan suomalaisen naisen, joka teki konsultointiin, niin mahdollisuus sille, että mä pääsisin käytännössä samalla taustalla on matalampi, koska ne haluaa mahdollisimman paljon diversiteettiä. Mutta anyway, pitkä tapa selittää, että on eri hakudeadlineja. Ja mä hain siihen 2023 ohjelmaan deadlineilla, joka oli jouluna 2022. Ja se oli se toka hakupäivä, eli riskisempi. Mun olisi kannattanut hakea syyskuussa 2022. Ja jotta mä pystyin tehdä sen hakemuksen, lähettää sen silloin 2022, mä olin aloittanut sen prosessin 2021, eli 2 vuotta ennen kuin se tutkinto alkoi. Ja ne pääkomponentit siihen hakemukseen on just tällainen standarditesti, eli Kia sanoi SAT ja GRE, mä tein GMATin. GMAT on siis sellainen testi, missä testataan sun matikkaa, lukemisen taitoa, kirjoittamisen taitoa, ja sitten siellä on enemmän sellainen ongelmanratkaisuosio. Ja sun pitää saada aika hyvä score, jotta pääsee silleen huippuyliopistoihin, ja mulla meni siihen GMATin tekemiseen silleen 2 kuukautta. Eli siihen pitää ottaa oma aikansa. Sitten mulla oli CV, minkä mä laitoin siihen hakemukseen. Mä kirjoitin esseen. GMAT ja se CV voi laittaa käytännössä samat joka ikiseen kouluun, mutta essee-kysymykset on joka kouluun eri. Eli se niin kuin, tuo aika paljon lisätyötä, mitä useampaan kouluun sä haet. Harvard kysyy vaan, mitä meidän pitäisi tietää susta. Eli käytännössä ne antaa sun kirjoittaa ihan mistä vaan 1000 sanaa. Stanford kysyy tyyliin, että minkä impactin sä haluat jättää tähän maailmaan tai jotain tämän tyyppistä. Ja joka koululla on tavallaan oma kysymys, eli siihen niin kuin esseen kirjoittamiseen menee oma aikansa. Sitten sä tarvitset 2 suosituskirjettä MBA-ohjelmiin, 1 tai 2 riippuu koulusta. Ne voi olla professoreita tai niin kuin entisiä esihenkilöitä tai jotain muita, jotka tavallaan ehkä jotain kerho-pomoja. Jos sanotaan, että sä oot ollut vaikka jossain partiossa isossa roolissa, niin ehkä joku partiotyyppi voi kirjoittaa sen. Ja sitten noiden kaikkien lisäksi niin sä myös kirjoitat sellaisen koko hakemuslomakkeen, ja se lomake kysyy kaikki pieniä kysymyksiä, muun muassa miten sun perhetausta on vaikuttanut sun arvoihin, tai mikä sun tulevaisuuden suunnitelma on, mitkä on ollut mistä asioista sä oot ylpeä, ja sitten ne antaa aina 150 sanaa jokaisen lyhyen kysymyksen, ja noikin formit on tosi erilaiset joka koulun. Eli siis se on tosi niin kuin työintensiivinen prosessi, ja sen takia mä suosittelen tutustua jo niin kuin hyvissä ajoin, että mitä kaikkea sun pitää tehdä ja tehdä joku aikataulusuunnitelma. Tosi hyviä pointteja teillä. Mulle itse asiassa tuli mieleen semmoinen kysymys, että eikö Yhdysvalloissa myös, kun jokaiseen kouluun haetaan niin kuin suoraan siihen kouluun, eikä minkään tuommoisen yleisen alustan kautta, niin eikö useimmat koulut myös velota jonkunlaisen tämmöisen hakemusmaksun, mitkä voi olla aika korkeitakin niin kuin siihen hakuun liittyen? Joo, hyvä pointti. GMATin kun tekee, niin se on aina joku 400 €, eli kannattaa mieluummin mennä hyvin prepanneen ja tehdä se vain 1 kerran tai siitä tehdä sen 2 tai 3 kertaa. Ja sitten ne kouluhakemusmaksut saattoi olla, nyt mä en muista, mutta kyllä mulla meni niihin muutama 1000 € mä luulisin. Niihin saa haettua niin kuin huojennusta kouluilta. Eli nämä niin kuin jenkkiyliopistot yrittää
välttää sen, että ihmiset, jotka tulee taustoista, missä niillä ei ole taloudellisia rahkeita välttämättä maksaa noita hakemuksia, niin ei jättäisi vaan sitä sen takia hakematta. Eli niihin voi pyytää huojennusta, mutta se on sitten oma prosessinsa, että sun pitää näyttää, että hei, tämän ja tämän takia mulla ei ole tähän varaa, että siihen sitten menee myös oma aikansa. Niin joo, niihin menee jonkin verran rahaa. Ja mä en tiedä, ehkä Sam auttaa niissä maksuissa myös mahdollisesti. Ja niin sitten mä unohdin sanoa, että tässä hakuprosessissa niin tuon niin kuin ensimmäisen hakemuksen jälkeen niin on myös haastattelut. Eli sitten jos sä pääset siitä ekasta filteristä läpi, niin sitten sulla tulee vielä yksi haastattelu, ja joka koululla on oma konseptinsa siihen. Mä tein se itse virtuaalisesti, mutta osa lentää sitä varten sitten tekee sen ihan sille fyysisesti. Joo, mulla kanssa noihin hakemusmaksuihin mä huomasin, että kandi-opiskeluissa ne on usein matalampia. Ne voi olla joku 30, jotain tollaista, ja jos sä meet johonkin sähköpostilistalle, niin sä saat sen varmaan suunnilleen ilmaiseksi, mutta maisterivaiheessa sun pitää, ne varmaan just haluaa kuitenkin varmistaa, että sä haluat oikeasti hakea siihen ohjelmaan, että usein kandi-ohjelmissa monia amerikkalaisia voi hakea 30 kouluun, ja ne vähän niin kuin laittelee niitä hakemuksia kaikkialle, mutta mikä on taas paljon työtä, mutta se, että kuinka paljon sä oot oikeasti käyttänyt aikaa sitten noihin hakemuksiin, että ne yrittää varmaan sitä välttää toilla hakemusmaksuilla, mutta maisteriohjelmiin sitten selkeästi nyt ollaan korkeampia kuin noihin kandiohjelmiin. Joo, aivan. Eli monenlaisia kustannuksia on, mihin on syytä varautua myös niiden tavallisten lukukausimaksujen ohella. Ehkä voisin myös itse näin niin kuin Samin edustajana sanoa sen, että kun mehän hallinnoidaan noita SAT-kokeita Suomessa, tai niiden teknisiä järjestelyitä nimenomaan, College Board hallinnoi kaikkea, mutta me vastaan teknisistä järjestelyistä, että myös noiden kaikkien noihin testeihin ynnä muihin ilmoittautumisen kanssa kannattaa olla tosi ajoissa liikkeellä. Esimerkiksi meillä on nyt vuoden viimeinen SAT-koe on joulukuussa, niin se on ollut jo monta viikkoa ihan täynnä, ja mä saan päivittäin yhteydenottoja siitä, että eikö siihen kokeeseen oikeasti enää mahdu, että se on viimeinen, josta ehtii saada arvostain, saada ne pisteet ennen kuin haut sulkeutuu, niin valitettavasti ei. Joten kannattaa olla tosi hyvissä ajoin liikkeellä myös, kun ilmoittautuu kaikkiin tommosiin oheiskokeisiin, mitä niille hakemuksille tarvii. Joo, hyvä pointti. Ja sitten koska mun tausta oli kanditutkinnosta, mikä on suomenkielinen, niin Jenkki-yliopistot halusi myös nähdä, että mä osaan puhua englantia tarpeeksi hyvällä tasolla, niin mä jouduin tehdä myös englannin kielen kokeen. Eli mä unohdin sen siitä hakuprosessista, että siinä on kyllä monta palasta, jotka pitää saada kasaan. Mutta mä lupaan, se on sen arvosta. No, te jo tässä vähän puhuittekin omista kokemuksistanne ja siitä, minkälaista se opiskelu on ollut, mutta kertokaa nyt tosiaan vielä, että minkälaista se amerikkalainen opiskelukulttuuri ja yliopistomaailma on niin kuin teidän silmiin ollut, ja minkälaisia kokemuksia teillä siitä on? Joo, mä voin vaikka aloittaa tästä. No, ensimmäisenä mieleen tulee niinku yhteisöllisyys, että toki riippuu, että minkälaisessa koulussa, että meidän koulu ei ole kovin iso, että meillä on joku 5000 kandia ja 3000-4000 maisteria opiskelee University of San Franciscossa, niin yhteisöllisyys ja sitten se yhteistyö niin kuin myös noiden eri yritysten kanssa ja eri startupien kanssa, ja sitten vaan connectionit, joita sä voit tehdä tuossa sun yliopistoaikana, että porukka on töissä vähän niin kuin kaikkialla, ja sitten porukkaa tulee kaikkialta, että onko meidän koulu taitaa olla kolmas rankattu tuossa diversiteetissä, eli eri maista porukkaa, olisiko meillä jostain 200 maasta porukkaa suunnilleen niin kuin meidän koulussa, että sä tutustut porukkaan tosi monesta paikasta. Ja mulla myös henkilökohtaisesti niin se oli ihan mahtavaa siis edustaa Jenkki-yliopistoa koripallossa, että se oli semmoinen unelma, jota itse halusi tehdä, ja pääsi matkustaa moniin eri paikkoihin ja käydä niin kuin varmaan 20 eri stateissa, ja pääsi vähän niin kuin kokemaan sellaista elämää, mitä ne jenkit elää täällä, että on ollut pidemmän aikaa. Ja joo, ei mulla ole muuta kuin hyvää sanottavaa, että onhan se tosi erilaista välillä kuin suomalainen elämä, mutta itse olen tykännyt tosi paljon, ja ihan vaan se yhteisöllisyys vielä siihen, että se menee, meillä oli niin kuin yhteisöllisyys oli
koripallon kautta ja sitten, mutta myös sen niin kuin opiskelun kautta, että täällä on hirveästi erilaisia just jotain klubeja, joihin sä voit liittyä ja erilaisia yhteisöjä, joista vähän niin kuin voit löytää sun kaltaista porukkaa ja sitten vähän sellaista niin kuin, apua, että sä et ole yksin siinä sun tilanteessa. Ja varmasti löytyy Suomen yliopistoista, kun mulla ei ole taas Suomen yliopisto kokemusta niinkään paljon, niin sitä on enemmän ehkä vertailla noita. Mutta Suomen lukiossa tullessa, niin se on ehkä semmoinen, että täällä porukan high school on ollut aika samanlaista kaikille, että meillä kuitenkin lukiossa tehdään tosi paljon sitä, mitä sä itse haluat tehdä, niin se undergrad on aikaa siellä vähän niin kuin selvittää täällä, että mitä sä oikeasti haluat tehdä. Ja jotkut valitsee niiden niin kuin pääaineen vasta 3. vuotena, että mä tiesin, mitä mä halusin tehdä, kun mä tulin tänne. Mutta mulla oli muutamia kavereita, jotka valitsi ehkä toka vuoden lopussa, että okei, että he haluaa mennä niin kuin business sidelle, tai sitten ne haluaa tehdä just luonnontieteitä tai engineering, että sä voit vähän niin kuin valita noita myöhemmin, mikä myös antaa sulle vähän niin kuin sellaista mahdollisuutta, että jos sä tulet Suomesta lukion jälkeen, niin Suomen ohjelma ehkä anna tuota mahdollisuutta, että sä et välttämättä ihan tarkalleen tiedä, mitä sä haluat tehdä vielä, niin se antaa semmoisen flexibility-mahdollisuuden, että sä voit sitten muuttaa sun suuntaa myöhemmin. Totta, toi on tosi hyvä pointti, että meillähän silleen, kun mä hain lukion jälkeen suomalaisen yliopistoon, niin mä hain kauppikseen, ja osa mun kavereista haki oitikseen, ja osa haki insinööreiksi, ja osa haki lääkikseen, ja ties minne. Mutta silleen, eikö se ole totta, että jos sä olisit periaatteessa, olisitko sä voinut ottaa myös vaikka pre-med, että sit susta olisi voinut tulla lääkäri, tai olisitko sä voinut lukea jotain, mikä voisi asettaa sut paremmin vaikka kaupalliselle uralle, tai tavallaan sä teet sen päätöksen vasta siinä vaiheessa, kun sä oot siellä yliopiston sisällä? Joo, siis mä itse asiassa aloitin pre-medinä, koska mä pohdin, että jos mä haluaisin mennä täällä lääkikseen, mahdollisesti oli vähän semmoinen, että mä aloitin sitä varten, että ei sulje mitään ovia sillä, että meidän biologia on suunnilleen se pre-med, että siihen tarvitaan pari lisäkurssia ja sitten sä pystyisit hakea, ja sitten riippuu, että mihin, se pitää taas katsoa, että okei, että mihin lääkikseen haluaisi hakea, että siellä on kaikissa on eri prerequit, että sulla pitää olla erilaisia kursseja tehdä sun undergradin aikana. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun mä totesin, että okei, että mä haluaisin tehdä enemmän niin kuin lääkekehitystä, niin sitten totesin, että ehkä mä voin tiputtaa noin pari kurssia, joita ei tarttanutkaan, ja sitten ottaa enemmän sellaisia kursseja, jotka meni enemmän niin kuin sen muun suuntaan, mihin mä haluaisin mennä. Mun mielestä on tosi siisti juttu jenkkiyliopistoissa, ja silleen, se mitä mä oon nähnyt mun koulukavereilla täällä on, että niillä on ollut tosi yleissivistävä kandivaihe, että ne on saattanut vaikka lukea englannin, niiden pääaine on ollut vaikka kirjallisuus tai taidehistoria, ja sitten ne on mennyt Wall Streetille töihin, ja Suomessa ei ikinä tapahtuisi, että sä menet lukea taidehistoriaa ja sitten BCG palkkaisi sut no ehkä se joskus tapahtuu, mä en nyt sano ikinä, mutta se on paljon harvinaisempaa kuin Jenkeissä, että Jenkeissä katsoo se koko prosessi, niin. Sanoa. Joo, mä itse asiassa unohdin mainita, mä myös tein itse asiassa mun maisterivaiheessa niin MBA-kursseja myös täällä, että meillä tuli vähän mahdollisuudessa, että se ei ole ehkä niin structured, että sun pitää ottaa ne tietyt kurssit, että mä pystyn ottamaan meidän MBA-ohjelman kautta myös sitten jotain business-kursseja, joita haluaisin ottaa, varsinkin täällä kun innovaatio on niin isona, niin se on ehkä iso asia myös oppia tätä puolta. Niin meillä oli omia meidän business-kursseja, mutta ne oli enemmän semmoista just yleissivistävää, että okei, miten kaupallinen ala toimii, mutta sitten MBAn kautta pystyy ottaa enemmän sellaista, että okei, sä opettelet jotain pitch deckien tekoja ja sellaista, mikä on ehkä enemmän tarpeellista startupissa sitten, kun meni tonne. No, nyt voit Stella jatkaa siitä. Mä voin ottaa yli. Joo, että se on aika erilainen. Et Suomessa mun mielestä koulutus on tosi sellainen funktionaalinen siinä mielessä, että okei, mitä sä haluat tehdä ja valmistetaan sut siihen ammattiin. Sitten taas Jenkeissä on ehkä enemmän, että hae vaan tavallaan ne koulut ränkätään enemmän koulutasolla eikä opinto-ohjelmatasolla. Ja sitten sen koulun sisällä sulla on 4 vuotta aikaa niin kuin kokeilla vähän kaikenlaista, silleen käyttää se aika siihen, että sä mietit, että mikä se sun pääaine on ja mitä sä haluat sit tehdä valmistumisen jälkeen, että se on ehkä siinä mielessä armollisempi. Että Suomessa sit sun pitää käydä, jos mä olisin kesken kauppista päättänyt, että mä haluankin, että musta tulee lääkäri tai juristi, niin mun olisi pitänyt hakea uuteen kouluun, aloittaa se prosessi alusta. Jenkeissä voit vaan sit vaihtaa sitä sun kurssiohjelmaa koulun sisällä. Okei, mun kokemus amerikkalaisesta opiskelukulttuurista yliopistomaailmasta. Ihmiset on
tuohon yhteisöllisyyteen mun piti vielä sanoa, että Gia, oliko sä mukana jossain niin kuin sisarkunnissa tai niin kuin nämä sororities, vaikka TikTokki on täynnä, tai jotain ruokakuntia, oliko teillä mitään sellaisia? Mä en ollut noissa sisarkunnissa sororiteissa, joita niitä on täällä. Mulla oli muutamia kavereita meillä on toki, meidän koulu ei ole ehkä ihan niin tunnettu täältä siitä kuin monet noista niin kuin etelän kouluista, mutta meillä oli pienempiä just, mä tiedän, meillä oli niin kuin sisarkuntia, olisi ollut just biologia ja näin, mutta sun piti vähän niin kuin tietää niistä, että ulkomaalaisena välillä se oli vaikeaa mulla ainakin tietää just tämmöistä klubeista, ja sitten kun joku kaveri oli siinä, että se että tommonenkin on, ja mulla jotain kaverit oli just, teki innovaatiokandia, niin ne oli just investointiklubeissa ja tollassa, mutta itse en kauheasti ollut siinä, että aika meni aika paljon sen urheilun kanssa, niin sitten se oli enemmän se klubi, jossa oltiin. Joo, koska mun mielestä yhteisöllisyys on niin kuin korostunut myös täällä, että mä sanoisin, että isoimmat erot mun Suomi-yliopistokokemukseen on, että Suomessa mä en käynyt luennoilla, koska mä totesin, että mä oon paljon tehokkaampi lukea kurssimateriaalit kotona, kun istuu siellä luennoilla. Mä vaan huomasin, että mä luen jotain niin ole puhelimella mun tietokoneella, mä en niin kiinnittänyt ollenkaan huomioon siihen, mitä se luennoitsija teki tai sanoi, koska se ei ollut yhtään interaktiivista, että sieltä ei tullut kysymyksiä. Ne antoi aikaa kysymyksille, mutta sillä ei ollut mitään merkitystä, kysyykö mä kysymyksiä vai ei. Niin sitten mä jossain vaiheessa lopetin käymässä niillä, mikä siis ei ole hyvä juttu, mutta nyt mä oon vaan rehellinen. Täällä se ei onnistu, koska mä saan luennoilla tosi paljon enemmän irti siellä myös. Joka kerta, kun mä istun luokkahuoneeseen, niin ne vähän niin kuin aloittaa sen koko luokan cold callilla, että ne vaan kysyy joltain randomisti, meitä on about 100 henkeä luokassa, että mitä mieltä sä oot tästä tai miten sä ajattelisit tästä. Että joka kerta ennen kuin mä tuun luokkaan, mä oon tehnyt kotiläksyt, lukenut sellaisen keissin, tämä on tosi Harvard-tyyppinen tapa opettaa tosin. Mä oon lukenut sen keissin, mikä on siis sellainen kurssimateriaali, joku 15 sivua materiaalia, ja sitten me käsitellään sitä aihetta luokassa, ja se on tosi mielenkiintoinen tapa oppia, koska se pohjaa, totta kai se professori ohjaa sitä keskustelua ja kysyy oikeita kysymyksiä, mutta suurin osa ihmisistä äänessä on loppujen lopuksi opiskelijat, jotka jakaa omia kokemuksia. Tämä ehkä menee siihen pointtiin, että tämä on maisteritutkinto, missä ihmisillä on jo työkokemusta, ja se pointti on, että sulla on erilaisia ihmisiä eri kulttuureista, eri puolilta maailmaa, erilaisista kandiohjelmista myös eri työkokemuksilla. Eli ihmisillä on tosi erilaisia kokemuksia, mitä ne voi jakaa, ja se on tosi mielekästä vaikka johtamisen luennolla, missä me mietitään, että miten sä voit ajaa isoja muutostransformaatioita vaikka joissain yrityksissä, niin ihmisillä saattaa olla relevantteja kokemuksia, mitä ne jakaa. Mutta ylipäätään luennot on enemmän, että multa odotetaan puolet mun arvosanasta on kurssiosallistumista. Suomessa oli 100% koe ja jotkut niin kuin kurssityöt. Mutta nyt mun on pakko käydä luennoilla. Ensinnäkään multa ei hyväksytä poissaoloja, mutta jos mä haluan hyvän arvosanan, mun on pakko myös käydä siellä puhumassa. Plus joku saattaa kysyä multa kysymyksen, mihin mun on pitänyt vähän niin kuin valmistautua etukäteen. Ja toi tapa ohjaa jenkit ole tosi hyviä niin kuin julkisessa tai tavallaan public speakingissä, että ne osaa argumentoida ja kommunikoida tosi hyvin. Ja mä muistan, että mä olin tosi vaikuttunut siitä, miten mun luokkakaverit puhu luokassa ekat puoli vuotta. Ja mulla kesti puoli vuotta tajua, että puolet niistä ei sanonut yhtään mitään, mutta ne olivat tosi itsevarmoja ja hyviä kommunikoimaan. Ja mä ihailen sitä, ja niin kuin sitä täällä oppii paljon paremmin kuin suomalaisessa yliopistossa. Suomalaisessa yliopistossa ehkä kandivaiheessa saa aika hyvin just sen asian, ja sut koulutetaan hyvin siihen ammattiin, millä polulla sä oot, mutta ei ehkä haasteta sitten taas samalla tavalla argumentoimaan ja kommunikoimaan ja puhumaan. Ja sitten vielä, no diversiteetistä me ollaan puhuttu paljon, mutta se on niin kuin iso fokus kouluissa, ja onhan tämä paljon diversimpi maa kuin Suomi. Niin ihan niin kuin sitäkin, ja sitten tää on niin kuin houkuttelee ulkomaisia opiskelijoita myös, mutta ihan vaan maankin sisältä on niin paljon maahanmuuttotaustaa ja erilaisia kulttuureja läsnä, että siitä oppii tosi paljon. Ja sitten vika, mistä mä halusin sanoa, on, että ihmiset on tosi avoimia ja niin kuin toivottaa kaikki tervetulleiksi. Mä olin ollut täällä viime vuonna 2 kuukautta, ja mä sain useimmilta koulukavereilta kutsuja viettää kiitospäivää heidän perheen kanssa, ja mä mietin, että Suomessa ei ikinä tapahtuisi niin kuin hyvä, että mä pyysin edes mun niin kuin poikaystävää viettää joulua mun perheen kanssa, koska se tuntuu niin intiimiltä. Ja sitten taas täällä ihmiset toivat vaan tuu mukaan. Et, mä ainakin koin sen niin kuin aika helpoksi saada uusia kavereita.
hyviä juttuja ja selkeästi niin kuin hyvin monella eri osa-alueella on paljon semmoisia eroja, mitä ei ehkä tule ajatelleeksikaan, jos ei ole Yhdysvalloissa opiskellut. No sitten vielä ihan viimeisenä kysymyksenä, ennen kuin päästään noihin yleisökysymyksiin, itse asiassa me alkaa kohta aika jo vähän tikittää, eli millaisia vinkkejä te haluaisitte antaa Yhdysvaltoihin opiskelemaan hakevista suunnitteleville? Mä voin antaa silleen rapid fire, mä oon nopea. Aloita ajoissa, sitten tutustu kouluihin, että sä tiedät mihin sä haet, eli osallistu johonkin webinaareihin, katso nettisivut. Sitten kysy apua ihmisiltä, jotka on ollut niissä yliopistoissa, jotka on käynyt sen prosessin läpi. Ja sitten vikainen, niin kato silleen aika hyvissä ajoin myös erilaisia stipendimahdollisuuksia ja rahoituksia, niin kuin muita tapoja rahoittaa se tutkinto. Mulla oli itse vaikka kandivaiheeseen sellainen ajatus, että mä en edes tutkinut jenkki-yliopistoja, koska mä ajattelin, että ne on niin kalliita ja että mä en niin kuin halua käyttää sitä rahaa siihen ja mulla ei ole sitä rahaa. Mutta sitten mä oon myöhemmin oppinut, että joillain näillä yliopistoilla on niin hyviä ja niin kuin, niillä on vaan niin paljon lahjoituksia alumneilta, että ne pystyy tietyille ihmisille joko niin kuin merittien tai sitten perhetaustan perusteella niin antaa tosi isoja alennuksia. Ja siitä niin kuin lukukausimaksusta ja loppujen lopuksi ei ole välttämättä sen ei täydy olla kauheasti kalliimpaa kuin suomalaisessa yliopistossa opiskeleminen, niin kannattaa tutustua niihin hyvissä ajoin myös. Joo, mulla oli aika samat pointit tuosta, no ehkä vaan lisätä, että puhuu noiden just alumnien kanssa ja oppilaiden kanssa, jotka on myös siis samassa ohjelmissa, ja vaan varmistaa, että se on oikea ohjelma, johon hakee, ja siis voi esimerkiksi connectaa LinkedInin kautta, monet tekee sitä, ja monet on niinku, ne antaa sulle noita ohjeita, joita sä et välttämättä kuule niinku, niissä webinaareissa välttämättä, ja sitten noissa just stipendimahdollisuuksista, niin Samin kautta on stipendejä ja American Scandinavian Foundationin kautta. Mä olin itse mun vikana vuotena just American Scandinavian Foundation Fellow, niin sitä kautta pystyy myös sitten hakemaan noihin stipendeihin ja niissä on tosi paljon apua sitten tuossa rahoituksessa ja sitten pystyy myös selvittämään, että jos sulla on esim. 1 vuoden maisteri, niin sulla on mahdollisuus sitten myös esim. Olla töissä, jos se ohjelma antaa sen mahdollisuuden siihen. Mun pitikin kysyä sulta, että sä sanoit, että sä hait Fulbright-stipendin ja yleensä Fulbright edellyttää, että sen tutkinnon jälkeen sä menet takaisin sun kotimaahan joskus tietyksi määräajaksi. Ja nyt se kuulostaa siltä, että sä oot jäänyt San Francisco opiskelujen jälkeen, niin miten sä hoidit ton? Itse asiassa mä olin hakemassa Fulbrightia, mutta just ton kyseisen asian takia mä en sitä hakenut, että mä hain sitten Samin kautta stipendia ja sain American Scandinavian Foundationin kautta, eikä Fulbrightin kautta, niin sitten se antoi mahdollisuuden sitten siihen, että ei tarvitse heti palata Suomeen, että voi täällä saa yliopisto-opintojen jälkeen, sä voit saada ainakin 3 vuotta STEM-degreellä, niin sä voit saada työlupaa, niin sitten mä oon vähän niin kuin jäänyt tänne sen vuoksi, että sai sen työluvan paljon helpommin, että ei tarvitse olla sponsoria ja näin. Hienoa, kiitos. Nyt olisi sitten aikaa yleisökysymyksille. Mä voisin lopettaa tämän näytön jakamisen, että mä näen, jos sieltä nousee käsiä. Joo, Mariel taisi nostaa ensin, kysy vaan. Moi, kuuluuko mun ääni? Joo. Jes, mahtavaa. Kiitos paljon, kun vastasitte kysymyksiin. Oli ihana kuulla tuosta, varsinkin siitä jenkkien niin opiskelukulttuurista. Niin, mulle tuli mieleen, että oletteko te miettineet niin väitöskirjan kirjoittamista ja näettekö te, että se on niin edellytys niin uralla etenemiseen USA:ssa? Se ei todellakaan ole edellytys, että mulla on tosi paljon kollegoja, jotka on itse asiassa töissä myös vaan niiden kandilla. Ja kuten Stella sanoi, että monet menee töihin kandin jälkeen ja sitten menee joko, jos haluaa mennä kaupallista uraa, jopa niin kuin täältä teknologian alalta,
niin voi mennä tekemään MBA myös, jos haluaa enemmän mennä johtohommiin bioteknologiassa, tai sitten maisteri, että se maisteri myös kantaa tosi pitkälle, mutta itse olen itse asiassa aloittamassa Tampereella väitöskirjatutkijana tammikuussa, niin itse totesin, että se on ehkä semmoinen hyvä jatke, jos haluaa tehdä tutkimusta. Että jos sä haluat olla tutkimustöissä niin kuin johtoportaalla tai ei ole missään tuolla, että haluaa mennä siinä eteenpäin, niin sulla voi tulla katto vasta jossain vaiheessa maisterin tutkinnolla, mutta sulla voi olla tosi hyvä ura siis pelkästään maisterin tutkinnolla myös täällä. Mä sanoisin, että tämä on tosi kapitalistinen eikä akateeminen maa, että sillä on tosi iso merkitys vaan, että sä osoitat, että sä teet asioita ja ihmiset paljon vähemmän katsoo sun niinku sellaisia taustatekijöitä ja sellaisia meriittejä kuin sun asennetta ja tavallaan sun niinku tahtoa vaan tehdä asioita. Mä luulen, että just tolleen tiedekeskeisillä aloilla, eli bioteknologia on varmaan niin oikeasti yksi top-aloista, missä siitä väitöskirjasta voi olla apua, ja mä en osaa puhua siitä yhtä enempää, eli mä luotan 100% Kiiaan, mutta sanotaan vaikka kaupallisella alalla, niin se lisätutkiminen niin vie sut enemmänkin akateemiselle alalle, eikä oikeasti sinne kaupallisuuteen, mikä on monen ihmisen motivaatio, kun ne hakeutuu tähän ohjelmaan. Onko siistiä? Kiitos paljon ja tsemppiä väitöskirjakaan. Sitten taisi olla Christian seuraavana. Iltapäivää, kuuluuko? Kuuluuko? Kyllä. Kuuluu? Hyvä, kuuluu. Joo. Ei ole kysymys, vaan enemmänkin kommentti. Olen käynyt tämän samaisen polun aikaisemmin läpi, opiskelen Amerikassa 10 vuotta sitten ja on mielenkiintoista kuunnella teidän viimeisimpiä havaintoja tästä prosessista. Että itse kävin vaihto-oppilaana länsirannikolla, itärannikolle, menin tekemään kauppatieteiden kandin Temppelin yliopiston Varttunin naapurissa, eli siellä tutut paikat ja yhdistelmä omaa rahaa ja stipendillä pääsin sitten lukemaan. Ja täytyy sanoa, että oli erittäin hyvää aikaa ja onhan siitä jo monta vuotta, kun tämän polun olen kävellyt, mutta edelleenkin puhun koulukavereille vielä 10 vuoden jälkeen, että mitä kuuluu, niin mielenkiintoista verrata nykyaikaa vanha-aikaa, niin ajattelin kuunnella teidän tarinoita ja mielenkiintoista. Voin erittäin hyvin samaistua, joten kiva kuulla teidän tarinaa ja tosiaan hyvää jatkoa ja semmoista, että tämmöisiä kommentteja minulla. Kiitos. Sitten oli vielä Hawa. Ehkä meni kamera päälle, no ei haittaa. Hei ja kiitos, oli tosi mielenkiintoista ja itseä kiinnostaa tämä tosi paljon. Lähinnä haluaisin ehkä tietää toi sun urheilupuoli, että miten se, että niinku, were you scouted vai miten se niinku, vai haiksaa vai miten se niinku toimii ja meneekö se sit varmaan eri lajeilla sit eri tavalla vai miten se menee? Joo, no mä voin vaan puhua koripallon puolesta ja ehkä jotenkin kavereita jostain muusta puolesta, mutta koripallossa aika paljon niin kuin junnumaajoukkueista, just että sä pelaat jossain European Championship-turnauksessa, niin sitten siellä on scoutteja ja sitten meillä on myös, koripallolla on ainakin semmoinen erillinen yhteisö, että siellä on tämmöinen, niin kuin, se ei ole agentti, mutta periaatteessa hän ottaa yhteyttä, että he olisivat kiinnostunut ja sitten pystyy tehdä niin kuin profiilin eri, noissa, internetti nyt on kaikilla, niin se yhdistää tonne Suomesta jenkkeihin, niin sitten on tämmöisiä sivustoja, joissa sä voit laittaa sun highlightit ja laittaa, just että niillä on koulu, esimerkiksi koulussa, että olet pärjännyt hyvin, niin koulussa pärjääminen, niin se auttaa tosi paljon myös, jos on hyvät arvosanat, niin te huolehtii siitä ollenkaan siinä vaiheessa, kun sä haet. Mutta koripallon kautta on tosi paljon niin junnumaajoukkojen kautta, ne rekrytoi sut sitten sieltä, että se kauttaa sua eri mahdollisuuksissa. Ja sitten myös voi ottaa yhteyttä, että mä varmaan laitoin sähköpostiviestiä varmaan 100 koululle siinä vaiheessa, kun olin hakemassa, että voi itse ottaa yhteyttä ja sitten
mikä on mainittavaa, että jos haluaisin tulla tänne urheilustipendille, niin mä pelasin NCAA ykkösdivarissa, eli se on se korkein divari, mutta sitten niissä on tosi paljon erilaisia divisiooneja, että on NCAA on vähän niin kuin se main, ja sitten siellä on muutamia eri NAIA ja sitten junior college myös, että noiden kautta pystyy lähteä. Mulla on ollut muutamia kavereita, jotka on tullut sitä kautta tänne. Junior college voit saada täyden stipendin. Ja välttämättä ei ole paras koulu siinä vaiheessa, mutta se pystyy sitten eka vuoden jälkeisin vaihtaa. Mulla oli muutama kaveri, jotka oli junior collegeissa vähän tuolla etelämpänä Kaliforniassa ja sitten transferas Berkeleyin tokana vuotena, niin sitten sä saat sun Berkeleystä kandin paperit ja se on aika hyvä koulu saada kandin paperit sieltä, niin se on aina mahdollista, että jos pääsee vaan tänne puolelle jotain kautta, että jos urheilu kiinnostaa, niin sitten ottaa yhteyttä ja sitten no varsinkin pienemmissä urheilulajeissa niin pystyy ottaa yhteyttä ja ne vastaa sulle takaisin ja jos sä oot hyvä fitti, niin sä voit sitten mahdollisesti saada sitä kautta päästä sitten opiskelemaan myös. Ja, kiitos paljon ja kaikkea hyvää ja tsemppiä teille. Onko jollain vielä kysymyksiä? Onko Kristian toi sun vanha kädennosto vai oliko sulla toinen kysymys tai asia? Ai kato, se jäi ylös. Ei mitään. No mut jos enempää kysymyksiä ei tässä kohtaa herää, niin lämpimät kiitokset Stella ja Kiia, että tulitte tänään tänne ja jaoitte kokemuksianne ja vastasitte kysymyksiin. Ja kiitos kaikki, että tulitte kuuntelemaan ja esititte kysymyksiä. Toivottavasti innostutte tästä, innostutte Samin toiminnasta ja innostutte hakemaan Yhdysvaltoihin opiskelemaan. Kiitos. Oli ilo mun puolella. Yes, kiitos paljon myös multa. Moi moi. Moi moi! Moikka! Kiitos.